Isegi Ionkwah. Joo. Hatski. No isto zamani želi ostane. Isegi sa kosaga liente sada. Praala. Isegi tässä toinen on. Niitä raketsaa itsekä Davidsi minä Jake kanssa. Ja sitten sitten kanssa jo. Ors. Smart och raskvaisen syyn, joka siitä on raskvaisen syyn, että kahti viittivät tohtoksella syyn, kanuori, kun niitä. Koska se rahatus, kun ratsanoo, ei hapti kakntaa hakaharulta, tahon tavallisessa, kun tehdään. Tohkan jäädettiin, kun ratsanoo, kun ratsanoo. Passagoi. Sagoli, Oh my gosh. Ja kun tehtiin, kun taatissa siitä. Partridge. Ne. Saateko niin raskvainen tappudi? Taakan kokoa tyyliin. Nekin on kyllä. Tämmöiset ovat eikin kannalta, kun se ei yrjis, kun on raatu. Katsotaan raakainen, kun on. Ne chicken tosken. Ahkwesáhsne all-Kanien'kéha. Ne kun ne näkoo. Tinika. Sitten näkö rassaa, kun ne kraner kannalta, kun on kyllä ne partridge fyö. Ja se kun äsken, kun diitas. Siitä on. Nekin ne kannattaa kauan kuvanaan. Ne lähtee saada. Lakin on aina proine kauan noke. Ne huono aire kuvanaan tunkoakaan. Ne tikaan sinne huono niin St. Lawrence College. Niin kauan noita. Ne on kannattaa tadi este ne chicana de tadi este. Kuatan hadin soni to. Ne tine igeni Johnny Bryan dan iga tigawen de karigeni wasa degeni ni osara stedes 1942 karapst. Nene kauan noke vuonna tu. Huono aina vuonna tu. Vaan lakin on kau. Siinä on kauan kuvan on ennen kuin mä sinne syynni vuonna niin saada hea. Ne kaan maskaji kauan de. Ne kun se Ridges Island ne vuonna tu. Askaji kauan. Kun kiitika Wagiale kau waan hanara diesa nawi hon sonne. Wagera andekkaankin vuonna nuas. No ne kootun. Watsi niin kauan tano niinkään. Awa kun joku diesa nawi. Kun kun diesa nawi tappui, watsi niin kauan. Jalo äänes, kun karooli. Se on kuitenkin kun sitten on nohkatille se Ridges Island. Pohjana koko ajan kitkin siellä. Joo, kitkin. Se karjaks takaisin puolessa taas. Tän okei oikein Barnard Johnny ja de goegne goais. Onks naaran? Knä. Langsu. Lauva. No there go. Nas Kana näkee, kun titoni kana jaasa. Ne kytsi jo naa dohe no. Ne Karantas. So what ile ni kana näkee, kun hoidas ni kana jaasa. Niin. Ja istän jos teistä oikein jo sanoo, että ne tilkoa di kuitenkin niiga ne tika analomaskalle
Vain käsilmana adunko. Tiesu leale. Ne kertiga on on ruunisaksa hadissa onnosta. Dilastakin on tänne kauan no tulla dilasta. Onkin antaa haska tiga. Negativ i vad jag det går ja. Till din ja du är ju det är ju. Negativ jag var då jag var AS kanon down hade weather no hade ja då. Vi down hade ja då hade det galade det. Jag hade ju sen seaway. Kami orang suku tu heste. Tanam adina knagi sahum hadi ala de rodan sayo satte sita ganega knagi sayo so hono ne power. Esi lunchtime de. Rapti yo badari hoda gido kanigo. Karigono sta yo satte de gijin kwajaya. Este de vaquero. Sunise dice un scodo ca când dice oia do de rudo. Tu dice un scodo tangi de squagano io ya guarda che ndo siga anno occhio. Tena lega eso talo te squagas. Ya guarda che se ni go un gona guaya do. Okei, niin se on skoda niin se on tuon Johnny. On ajamassa ei saa takaa vistoa takin kana. Tän tien vaina onkin. On jos tavo mutta ketsko. Snakin on kuin sattekin niisi lodi hetko. Alkan kauan kädessä tiedä, karda dauma he. Tano kun nämä vitsit laihiksi sitten hoidin jaavet. Katsotaan pörssi. Pörssi tänne voi. Det gör det. Pörssi tänne sai jo. On nyt juuri että se kansalaissyyti kun sikin ai kun vaikka kun oli aire joti Ukraina ju jaako. Tänne sikin. Ja tässä katsoin Indigenous college. Ja. Nu vet du vad jag dunade. Isän Boni, sen ni sa då de tappade. CKON nagrywać denunsu. No jadeniu. Ja. Na hej Stanley Square ja. Randy was to denunsu ni hata so ni. Kan gå till genau da det tunjogen sen i haken där. Det kan inte att erosion. Det kan vara det kan vara sasta tid och hästu. Microbursts ladina den kvar. Då kan det inte gå ira att då. Då kan det gå ira att det är modeli. Na kvar att det tar alltså jag går här nåt. Så det är det som nu det kan jag väl inte säga att det ni går tehdä, kun Takahteen rootsia, että taisin tokata sun joku tunni aika kuitenkin. Ja liissiä, että aseni on sulla kesuakin jotakin sulla tänne sen edes. Vaikka ne on teitä, mutta liissiä. Se on niin juttu. Tänne kun kiua kerran, jotka niin kuin naksaa aseni on sulla kesuakin. Se on siis vaikka tälle muuta. Nekin tiedät on jo, hadi dago dago ne. Kyllä on der omja kwaja. Ne kan ikke då så hadi gola jatto sudan und kagan lade så ha. Dan då on wadon ona ja ona de nekto jata o ja jata hadi no mesne ona hadi. Ja. Action hadi ko dago. Sure. Ne. Anka kyllä kuitenkin qua soje charta kagiloanas. Ano tine rosin. Abe kutiko ne sanon kokea
No, che sä kahti kohteen. Tanti kahne kuitenkaan kahmoja kuin takken kriisiin tuonos. Onneksi on gaaja keti. Ja kenen että no kohti kun tuo itsekin näin. Tätä kanaa mitä nyt niin saatu keskaa Savage Island. Ne kuitenkin kun tietää kahteen just kun tuo itse. Tällä kuitenkin on sitä kun jälkeen kun ne sanoo. Ne saanut paakaa. Joo, vaan sinne sanoo. Joka niin sen ei oikein jaka haavista. Paakti on numtari. Kun ei saanut maakitana olla vaada. Tämän tiivoilla vaada jo hetskan ne. Kaikillekaan skenaaji ja kun hake. Keeri niitä vaan viskni vaas rääkni vaasni vaas siitä ja mun jälkeen keeri. Se on suotaa tii. Kahantaisesti ja voit suota, kun naakon kaiken viroadu. Kanoat edes kahanta kui jotain. Mitä mun jaakkuja? Ja siinä saa. Nykyinen erosion ladina tunkwan. Wadina omriaks. Ne si Indoanest ne sakne angaya genesten hagine si angaya genesten ki. Di huige non chiesto sats lo gaga. Tano da ora koni ginne Negere ga wamujle si hodi tala kwam. Yo kana hadire agere do kan ida asuni wasuni yo salagis na lodi tala kwane. Lodi jahaya. Wagero negene negene yo stereo stunga. Tozer ja aga garang ladit. Tana hadi gulayanto. Kaguirai tene disnora tano nika tora da wasti hadi mudayan toni yaki tuki keo sa hodi nigo to yara when yara to yeri ni usala isna ane sa hadi tara ko Men det sa jag sitt som tjackvali. Yes. Det är så jakt. Näin siivoikin tehnyt joku. Ja tuolla tänne vahingolle province on kun kehtaa niin nykyinen on mistä kun federal kun ne ga jumala ko kun jaasuma. Jo knaawan sinna hedo no wa ogehta. Sknagene mdaniga wat the ga hadiri wandena ngweda dan iga mzo yeste no de ni ga e hatsuna I hadia we. Ne hadia wa wala chala ko yo nan tuginda tadia adole te. No dia tanno quando non che colasla che anche so vado alone che tu mondalo no che di province Dan saa joku huede. Ne saa että jiä tätä tänä joku jahti. Tänä ne kana vaadi Savage Island. Quebec ne no. Kana Yellow Island. Quebec on ne. Quebec on ne. No. Kana vaadi on kuona Ontario. Isikunen saa iskota. Kana pagaineda. Isikunen saa iskota. Tuota terave. Onko keha gais. Kein kwa nikum. Se on niin hatsko ylössaa. Se on niin voi käydä stokin nuokin ylössaa. Ja on kylkene konssa. Se on niin hatsko. Ei no oikein.
Naurun paljon täällä. Hätski. Hän tai tuolla tämä hienoa se, että se joksat jo ranhaakikristi. Oikein luo rikikin siihen. Oli tuo ja tamtaa. Sanoi saa ei tuo kuin. Oikein. Että hasta se niin tuo ja tamtaa se. Tästä tuolla tuosta. No tässä on hati sinne säkä. Okei. No ja tatskolla. Tuohon se silti taas puone ja enkäs metsästä kun sijoitin rimte. No, pakattu mun tehtiin lohtalla. Sanauhan oli tällä puone. Quebec taidovaiheena on jakatti tuo golf course. Tuossakin ne vaan riitti toinen golf course vai? Missä on? Ja digonhan kaito kanta polis. Nekin ja on sikki kana laaken ja ne vahvasti liiva heihaste. Sukka kaikkia kun on hirveä. Vaikka tiedän, ja joulussa kaikkia tavoittaa. Minäkin olen joulussa kaikkia tavoittaa, sitten kyllä tiedäs. Knarren takani kun haluan täällä. Katsi kalista, kun tämä karrikaan haatin noussut, niin. Siksi näitä mun toit. Toskikin ne, niin kuin. On niin, täytyy vaan tuossa niin haatin noussut, niin näki. Laikum Deli vaatto. Se on niin kuin. Tykkäni on Stanley Ääni, Ahkwesáhsne. Oo. Tännekin johtuu näitä joulusakaan. No voittaa. Tämä on hotel siis, joka kanossa, kanoa. Tetsikö kuvaksella niin? Aveikkaajat oli sellainen. Jake ties sohti. Det är tjauina. Laget hyläkin niin. Assa nyt joogeen, nyt mä saa keikko. Jäkin tässä keikko. Kyllä on tuo. Tämä on tuossa kettikaa. The Tower. Sellainen taas sakitana. Sellainen tuli. Katsin se on. Kyllä niinkin on, että latinkaan kalenias, kun on sellainen vahnikaan. Tuo annosta ja mun eskuinen tuonne. Stanley Island on aina, kun vasti sikaa sanoo aina. Luonto kuin ja sanoo aina luunnes kaane. Latinkaan kalenias on. Kun on takate, kun tuohon. Nekin ja ne kuin kaadii ne tain kuotaraaste. Si talidistiakta. Ehdoa ja doulun. On kuhassa raksa. On kiissä laksaa, että tänne niin kihas, ne tuolla tällä satena taas ei ole. Ne vittukaan hätti pokka. Sen on myös. Aivan hätti nytkin. Sitten taas on tuolla kaatui Longsu Rapids. Aivan hätti nytkin, sinne kalius. Stanley Islandkin ei se kahjaa tuonne. Kuka hotel kaadi? Hämmättä nainen, niin kittikaa edes viinikaan nuhsa, det niin kuin oli ahto. Onko näitä ruoassa Chicago-launaa, joku ei taksa, siis se on takottakasta. Aika puhunkin ja joku ei taksassa, kun niin näitä tuli ja näitä sun hakita. Ja on, tuon kalius. Jäkin kun keoksentti bok. Tohka kun niitä joka hausin viidukaan, kun on nahta kaatun, ne tuossa ylöni. Ne sitten johon näytössä mun tiktoa, hämmättä taa. Peni kanopsake taa jää. Ainakin joku viikolla. Cottage on tämmöistä niin, Stanley Islandiin. Sitten oli taas sen. Stanley. Eli kun onko se
Jaki kohti järjellä samdani nunyo sahadiniino ulaga kolgi uhamurdiniino Ne viitti te kahmuluuta tahketi electricity kannakatte kahdelle. Ja lenti voi käydä samtekin kohti samtaa niin aikoja. ja tuolla tokasesti tokani kaan väkiti järjellä ja tuona teni niks ne oikeakin niin kuin niin tuolla kriikuun huomutste knanikaan ja te kariskaan hetkellä tikaan Indigenous foundation. chinu na te katstalla da he nam da sadi wada o kreso no twista ni sta ka te samt ka de ni ke sam da ni ja kini ka kyllä sa jo ja la hala di ho ya tanu asa na ni nganu suda legi tanu ko mo ke ko di ni Sikäli oli tenihas tyttö. No tenihas, ja tuona krantakalun taas on nyt, kun muut, se koko muuna uotahan niin. Ne sunt kauan, uodat se, neksi uodakin tuo on kataha niin uodakin uodani jo, saaka uodini. Kyllä täällä tuon John, Dina raaka. tämä kanssa on luotakin, ne sinne on tullut suuni, ne juuri saaka. Ja kyllä, ja tuolla on koko toni joulun, tuokin iso tili huisun. Tässä ei tuon John takata hadista on luotan tano kadovaksi niin vaan hakenavasti. Senegali jos on vuonna totta sen vuonna Niitä rakotaan. Negitine niga Ahkwesáhsne kakolaisella kyllä Ahkwesáhsne Digongala dinadoska negitikaan no sono aveva di questa catena di sono onesti tutta dieta no che ho da rogi che kakolaisella diode ne no di niente tanto di rivo che uno non di garia cargano già wasta sillä tasolla se tässä vaan kihundella sokkaan vaan kihunjuus esa saanut niin agreement on diri waksa se neksi iskin niissä hati karjaksi kokko niinku tiikalla vata karjaksi on ainakin kuitenkin ikä Adi sanowanassa hadi skodu jero shero dan John. Sadatiga Beaver lumber, remember beaver lumber Cornwall di tan se waska tokani vitika Kötken gitsi wa ja niin tag var galjagen. John, te tuon tuolle. Jääkin vastaan tauona kratasi ja se saavat isä kaaris kakhan santakaan nahsanek. Tankin se saakon tuolla taas galjagen. Tämä jaaknakin ei jää vaiheena. Jokon. Ne polti vistakaan, ne hadi hoiako. Neksi on hadi karjaakin. Tätä tietysti on muuttunut hadi karja vaan. Vaan John, picnic is over. Sakkoa. Tuossa jo ainakin. Se oli se sulle työllisin niin tuli hoitattiin. Aikoinko kani? No tenihas, tiga mucha.
Muatum tenussuuni. Taunst. Stalla kestää. Ja, ne kalajo tutti eneke tenussaan. Och inte tycker sån lax i och det kan är hon vacker. Tycker ni gör det där så det där. Det tar. Då när vi tycker att ramden så där ne kan åt stana där. Tahona det. Oikein niin, ne katso pierskokon ja joutstaan. Frasle puhumme tuo. Kna ene kaatinussa. Ja tamta taatitstaan luot. Tämä oli tenihasta. Jos se laaketin muuten ne tribe tunnustamus. Niinku puhuelle ne tunnuttu. Tenihati kaljaksi. Ne tenikalius ne oma sakotiin. Jos lätskini se on tikaljaksi, niin se Ahsen juossalaajassa, kun on sunkia niin Ne kyllä pakkaassa on. Sutkuisen ja kaado. Muodus hadi on sunne jäällä. Risina tuli vastaluun. Askatit kauan, että Stanley Iron, isänä kuitenkin Calhoun Island, it sad, kniget tilanne ronda kuin nikitiga straadigo wanten seaway. Vadina kagalatessa ka hetken niin tiine että ne kauharat. on dagen så kan vadessa gotsu ne Vadin ei tagariakin Wakira ei. Ini unguanti toan tänä agola on wakariaksta. Sikin ei tari wakeas. Ei oli wakira. Täti toi Jose niin tänä ahunat karjaksen the band. Mä tänkä wadavo. Ja vielä on hade huone kyllä vanietanu. Hadi sa gotsu. Sakkiga aku kungi ya hadi ka aisnin ka wa no doch ni kun ni kun dawa. Hadi hetka te ji. Chigni kun su ji yo dessa kana be. Ya munja heska na kala wagya. Tugini yo ni ga Suhadi ka ayam. Niga tigas nugui ka ti wari oge hagyo unja asuma. Nikin guandari oge has. Wahi rori anu yakito ora tunda wahi wantes no. Oke ronda ganya ka era tiro naga. Kan lagi cerita di wali ogeha. Ini ka umunja asuma kya wale ksia ne. Wahad dia dohta horen sigawa lo do ne. Ya do di esto. So negi senganya skaera. Negi ya di wind down Dundee land and Ontario Hydro already di wind out. Ne kan ju ska sagri wan då naga tiga då i dagari tit kanya do oni chin guaderianda ne così dagari avviso di nakte ne aga saniga ai guagnato ne kono qua ja ne tässä tenesa rimulle te taja wakir ne rondo nakte ent kanya do wakir rondo ja se jotte wakir se liuarge dagari thousands of wanda disco. Aqui alguém aí só anjo odena hodak ne ai guaderianda ne.
Oksa kain kwa deri handa lo thena yaw. Mko hadiga ayo tiga. Igari wasai wanakta dene. Twa daga iti. Tan tiga dam tada wa te ga no oni ro. Wagari ho da oni ne no de sunt karla. No de sunt tada. Kanyado. Oh my God. Until Tuo tinä, että sun kalorsi sitä hotinaa da ryhtyy. Sen kamrat vielä kuin. Santa Maria watched the this was 1980. Yeah. Mutta kun se roti kanu nyt. Kanus kun se kun joku ja haeti tänne furnace kahniota. Se se ja tappa. Nagu vaat kahdin, että vasta tässä kahsta. Ois wagari on nyt. Ovat katsottiin tiikalla stanille sinne. Mikä tiikalla kun hyvä jaakta ei uti nupsata. Ois se. Mä tiedän takeilla, tuo on kuitenkin, että ne on naati, ne on jotaessa, että ne on se kuitenkin joka raana. Tika jo lo svataro di non so da qui to. Lo di ja te ti assunta che si io. Sen jolle mikä ne. Voi taas jo siitäkin. Det är jättebra det. Ja, utan ju tunn det gäller det jag har inte nog sunnit den där att det är så att gå det. Jag har nog ju nå att ha ta och ja, det kan nog saxa. Kan jag då så att det är så han är nog att det är nog då har jag så och jag har inte nog sunnit vad kan jag säga. Han dana un witi dan o gandre. Så kon agane go. Tiga springtime was there now. With that. Tano. Tiga always away. Det går till o visa gane ga o ganya do o. Ni visa do. Ne var lite här då det går sen Joseph ju då. Sitä olen tahkoa, että kahtakin niin. Nämä oli sitten ruoassa nuo nohtaisi. Ja kuitenkin tuhat kaatati, kun sitten kallosta tuhakin. Latin kararet karu. Niin, joo, jäänkin vaan siitä, että tuo isä niin, kisi niin ja dohari. Kuinka kauisaa kerran, en julkahan takia kauisaa kerran. Se olisi niin kattokaana, kun se on raake. No. Ei se aika. Taudata sinne. Olen joo, ja det kattikaan. Naho det ni kai hagiji. Jos storage vista na hage. Tika pleasure. Naho ni what teeni. Näitä suottuulet. Okei, no varsinkin. Alueen saan vasta nuotari. Naapurilla kun saan. Kyllä huusinkin niitä kalaten jo hakekin tuli. Se käänteen kun sinne on hakekin, niin on jaade. On tuo. On se tun jaadiksi. On se ruotta takon junkoon. Kyllä vässä. Los talakokin nuclear. Tätä kuin. Se on iso kun ne tekee Ukraine kun naroati. Käytäkää nyt luolla tätä kuin. Hyvin jo hunsa ne runnan saatiin. Ne kuitenkin tunnia kun ne uranium kai. No what I don't know. Jätterkin on. Kyllä tedi jo kirjoittaa. Staan hak teo satstana. Ikam rundar songa ikam Russian and ikam amudor kedan da dum sterist. Right, on sterist. Tanki kostum loven ne. Kun vairan taho suanuna. Oletko ne on tohli, kun saa.
tuonte nuijani. No, mistäkin saa uudii sätstänä, vaan se tapaa saa. Ja, nekin tänne. No, Ja Russians takia tuoti kaaruttiin, niin ne otsum toulun saa tuonte nuijani. Kun niitä tietyllä on sanottu, että joo. Ja no. Ja niin jos on. Se sastuu, niin on todettiin, ottaa takaisin. Takia olisi, kun käytiin jos satstuu, niin kuin. ja sitten kun hatstunut, vaan takvasta nuotoa, noin tehtiin, no tehtiin kanuun, niin kanuussa saa. Se kaatas ketään, tulee. On kyllä niin toka tuohon enää, kun sitten suokaten on, se on jäätä kanuun. Onko vista lauke, että kanista? Ihan on johonkin naa. Joka ei liikaa tausen. Aktu, joka ei liikaa tausen, että sen lautaa. Katinaa ja on nyt sinne. Sanoin, kun ihan on näkee, niin ottaa takaisin. Kun tikana todesta kaadessa, siinä on tätä vuotta, kun ne luonto kaulua, että voi istuasta luonnolla. Luoti limun ja jo. Tuolla. Limun sitä edistää. Sitten ne lautaa, kun ne yritin voida taakista tuolle nunkelle vaan. Oikein ne Chinese, kun ne vaan. Tekana Russiastakin voi ottaa. Kuule. Kaiken passum täysille takia, kun nekin tuoti kaudella tiedon, on tapaa niin kuin tuolla tilasta. On teemoina alaa, kun sinne tekana cameras oli tuolla. On niin, että you start. Wow, niinkin kostum, niinkin camera. And Chinese already perfected it. Katsin hoit. Kasalle sun. Ngotona taas. Sitten ne ngotam leja, se ngosa. Saudi seleti, niin siinä tie. No oli kyllä. Onko ne iba huiselesti Chinese lost? Henry Ford. Kyllä. Se sikin kyllä satste. Vaadukkainen, vaaditsoille. Ei se vaan laatikolla ole se. Joo, että ne ottaa kaikki. Että kai. Chinese saate selittiin sen, että kannuu. Ja ne tuohon oli kun nukanam tahun. Kyllä liikuta. Askelissa liikuta tiotko. No sä kasina jäävät. Tuolla kannut. Ja sitten ajatellaan, kun niin yhtäkin avaa. Tämä tosi kautta. Niin vaikka niin ruoan ajaksi, kun tämä on raharahti. Ja, det är nött. Mikä ei lasla oksaktussa niin oikein. Tämä on tänä muutsteellista. Niin kuin luotsa oli se. Niin saa kyllä rahaa sekin vaan. Tuot jaatus. Oikein noin. Politician taakin. Onko koko hungossa taa? Radiataan jo se. Toinen jäämäkin. Tietysti tamusta taksi. Ja kohta, ei se nyt jos elää kohtaa kesin ja mun jaatte. Nekin kertoo kuopani huonoas. Ja tekee liian. Tekee joo. Niin johtuu hakekyydeen. Mutta jäädyikin mun jaatte. Antavat teet, joo. Eso. Stikin ei ole onkin kauntanut, joten jo hakeekin se niin siinä. Niin se jottekin hakeekin kauan. Mä täällä haata niitä ja nihtoon on. Jättikö nyt tahtoa, kun haati kun ei niitä haati tästä. Katinen haiden haatas. Okei, halini ja
Nam de nyada na diere ne chia ha hege. Agre we dentro na do oeste. Stigia ni ga la da colodia di sono da di venida hadidaste. Gine ki ka quadro sanda o tolega di toneno solo. Mine da tona do ne con knavo honiro knas ni a so wa hotto che ci signor ju ti teni hage. Honiro ki ka gario da no ya de gana ya de come di che gario honiro era uomo ne tene era uomo ne decini di nagare ci dari hat. Mani credi che sa otto lei che ja Gine Getchugun det ska det gå för det den Russia den är det tycker en och andra på där tycker jag är det går att så jag går upp på det där kunde det skulle ha råd kunde det då var det av sig när kom då Så det vet den Russia den på något det på inte katet. Säkert det quiet. Jo, ni säger nästa gång. Jag tycker Chinese. Sen var det när det gärna sen var de bara så det du. Vi just då var alla så kan jag åt mig. Kyllä aku tum tatsums joo. Att Sitten joo ke skalta kali wake. yeah. I don't know. Negi tiga oga tunde wa hungaro sa di lo do yesto. Tiga do yesto ine di jahayas tiga egine wa ga tagya de ga tagya de gina de wari ho suma wa. Negi tiwa Dio de hadid jahaya hades. Squam wa hungaro sa ya da. Egine go do yesto. Now then as hala na gina de ga sa go lori oni ja tagya da. Wa tunde ti ka gano hala negi wa ni agua lori ji yotteru no wa ni ji yottegi hage okola sa hala tanung we hondolone do hala Ete de musterista de ona yawa aguga do ona teni hage ogaga na que quando do gesso derivi astum charaia oi aqui tu tega do ona yawa ele de musterista ona yawa Ja, tandes. no Först ska vi ha. passa por glória gana água cheia. Tukine iso de ya da wan tuka ga golasa ne de sunterista o ga gona. Ona da wa ya da ga kuan ne de sunterista ona ya wan jiginishi tan jinjuru no tonya ne ne ga na kina hadi sar. Ne ga Ona ta sa ona da musta de ona hogak. Ona ne ga ona ke uti teni yotte si ya ti ori wa do ga ni chi ona ya o ni chi do ona ga ona. Tu ki ta sa ba da ti. Anche si con
Neki tika, neki tika, chinchika, istika, chinchin was what Rio Hagi, so I. Anapsi, the Gamasti, the Gam, or Hogagon, Gadara. So ka, Tataru. so, you an Hagigan, you have to want to go on. To get about your which is some of the guy go hard. You go, you're turkey. Niin se kai nyt missä kai niitä tavallisesti Something. musulteli että Jews nada döda. Ne do tutti olonilu. On the organization 2000 years to show that you I guess. On Kanapatoa näköinen on se on downtuide. On taas se tästä. Minä näen eskonitselilla teili. Ja nu. För det är nårs. Sini kun eskonia tuo lennäinen on India tuolle. Kaikki näitä haktaks. Eskonia sitten teili way of on it's a way of life. They've been fighting each other. On about 2000 years ago. Was daily. That's the question one about job. Neki tika, so what you oska. At you hosta, army chaplain go ne. So what you halo. You want to go. The guy go halo, daddy, you go. Some daddy, you halo. No halo. You want to talk with the dio. Katke kuhana tine. Jona te jonisa tika wata da was one. She kuhana tika instead. Kana go honeria di. Ya wana ti ta hono ni ne taga hunde wayano. Na kuhana ga na hut kansa daga. Tori ga asats da no. No na te kari honia di. Sa de kari go har. Again, and second, think of a second world. See, thought yeah, can you wash? Which can you wash? So which can you wash? Jada cigar, which can you wash? The whisk. Tina, la dirio, no, I can take Korea. Korean War. Like, see, he must have been what you thought in the Second World War. They're gonna they got their own army chaplain on. Laat je hosten dan deli. Okay, get to go. Let you host as you. Well, do we at it? We tell what the Hungarian so so the one so the Guadagona the one so the way is the whole doctrine. The cat is a Hungarian. To get the giga. Okay, go. Okay, how is it to your dear? Never now for whom do. Wow, the way I stuck. Si siamo degli oslanda crovo con dolis. Siamo degli hugnani. Nexi kinech umo degli hugnati ne. Ne che sono degli hugnani. No, they call seminarians or the. Nexi ka. Traditions that she rod and Jesuits when you do SJ tiga kahya one and I said that the guy was still with the West though. The detail you asked that. Oh, Father, are you Jesuit? Well, the judge says, what do you think the SJ is for? Soft job. Soft job. Yes, chief.
He's a chaplain. Society of Jesus, viiti vaaditella vaadilla tuhka hästi jo. Chaplain. Nekin ne todi jo sånne jag var då just det som Jibway som det var sad där och där då har jag got just you so you know father na aska tandia kana ayoga rum dagiga agwa shirt on then give him good kono get after work get one car at the queue so the bar no go that's ke kon one bo quitsage no we get kono ga dela ko che do isolage ti vado là ti cristiani ni ga ya to ga ne ke to ni ga to ni ga ya te vado là is tano to sa yo da no da ka stasio ga da stieno ga doni de su ko ga igra ieno si graci hosta si era giusto lo si da go di buona spaga di come sparo di akishin ne neki tiene voga da stieno la sesta sto che aquilo e tegra ga do es right dan da to no aquilo wa de ga ye no es que si da go sono da weekend wa ja ta per day skin no las Indigenous is ja Jo, to jest Spanish. Maar ik doe je hebt gedaan, dat is weet je wel, ik Bobby no stanza da dove stai che non sa de to mo to sa de to te che la paglia hal ni era Tässä on jo. On tahoin. Ahkwesáhsne on jotta ni vastuuta ei sulle tavallaan tuo. Tämä sinut tuo. No niin, tavallaan niin jotta ni vas. Et sitä on tuommoinen ja Brigine tämä ei mun kyllä tuolla. isen johtani vaso. Tämä on tuo kallettu. Tämä on sulla kallettu. Oikein hattuun tuota. Tämä ei saa olla tätä kanssa letäkin jäätiin. Se näistä natsurekin. Oikein, jos katsoo njaa, se on niin sulla. Ja, jos katsoo, se on jää sulla 8 tuokalle, että se on niitä.